Viander pallossa, sitten Möttösen kautta pallo Aarelalle, uudestaan Möttönen, tulee hyvä paikka ja laittaa siinä Eräviikinkin tämän kauden avausmaali, Juuso Möttönen maalin tekijänä ja ajassa 80. Herran Vikingit nousee 1-0 johtoon ja hienosti pelattu kuvio kyllä Möttösen ja Vianderin välillä. Kyllä siinä oli hyvin Aarella laittaa siitä lava-alta keskelle ja mistä muualtakaan kuin Möttönen keskeltä. Okkonen viivassa, hyvä puolen vaihto, Ies. Ies heittää keskustan Vänttilällä, loistava paikka ja omasta irtopallosta. Kimi Vänttilä tasoittaa lukemat yhteen yhteen ja siinä kyllä Ols kakkosen tämä hyvä avauserä palkitaan. Ollut kyllä näkyvin kenttä vierasjoukkueelta ja nyt tulee sitten palkintoa. Hyvin sahataan Eräviikinkien pakan läpi tämä maalipaikka. Ja kyllä, siinä oli yllättävän paljon tilaa keskellä. Aapo Rantaniemi saa Stranski peräänsä, saa siinä hänet ongelmia, Möttönen tarjoilee ja Simon Stranski saa putata takatolpilta tyhjään rysään. Joo, siinä oli aika hyvä takakarvi Stranskilta ja hyvin näkee Möttönen vielä, että siellä on Stranski vapaana. Stranski ui keskusta, jossa paljon tilaa sitten Penitskalle vielä ja Penitska yrittää vielä tarjoilla toiselle puolelle. Siinä syntyy Mate Penitskan tämän kauden avausmaali. Tarkka laukaus raitin hyökkääjältä etukulmaa ja Eräviikingit aloittaa toisen erän vahvasti. Joo. Siinä oli tapahtumia sitten. Stranski tulee taidokkaasti ohi Niemelän, mutta Niemelä saa hyvällä takakarvilla pallo pois ja sitten lähtee Petri Niemelä kutiin ja siinä tulee kavennus. Petri Niemelälle kauden toinen osuma. Ols kaventaa tilanteeksi 3-2. Joo, siinä oli keskialueella vähän tuommoista. Kakko tulee kulmaan. Aho loistavasti voittaa pallon. Sillanpää tavoittelee omia. Sitten uudestaan Sillanpää laukoo ja laittaa sitten pallo maaliin ja 4-2 erä Vikingit. Oliver Sillanpäältä tarkkaakin tarkempi laukaus ja hieman onnekkaasti pallo pomppii takaisin Sillanpää haltuun siinä. Aho. Nyt näppäilyvirhe. Kakko. Kakko löytää Okkosen toiselta puolelta. Sitten lähtee laukaus ja se lirahtaa. Kimi Vänttilälle illan toinen ja Ols nousee maalin päähän. Hieman varkain syntyy tämä maali. Joo. No. Savela menee. Mukkelis, makkelis. Hyvä katko Jäkseltä, mutta pallo tulee Eräviikingeille. Pallo takatolpalle Ilmari Aarela. Tekee viidennen maalin kotijoukkueella ja tästä maalista on kyllä kiittäminen Simon Stranski, joka laittaa loistavaa syötön takatolpille. Kyllä. Ja Aarela sytyttää yleisö. Aarela ei minä maalipyssynä tunneta. Ja mutta nyt Mertaniemi Rehulle. Ylitalo laukoo ykkösellä. Aarela peittää. Keskustasta Ylitalo laukoo ja siinä on Ols kavennus. Jälleen kerran oululaisryhmä nousee maaliin päähän ja tällä kertaa maalitekijänä Emil Ylitalo. Keskustasta pääsee kiapsauttamaan laukauksen ja se ohittaa Krisin. Okkosella nyt kaista, ei lähde laukaus. Savela, Savela laukoo ohi, menee ja maila menee jollain ervi pelaajalla poikki. Savela laukoo, mutta laukaus epäonnistuu ja Summeri soittaa. Eräviikingit voittaa ja 3 pistettä jää Mosa hallille. Siinä vielä aivan loppuhetkillä Savelalle tulee loistava paikka, koska Eräviikingit pelaajalla menee maila poikki pahimmalla mahdollisella hetkellä. Savela kuitenkin pyyhkäisee ainoastaan pölyt pallon vierestä ja Eräviikingit ottaa 3 pistettä.